Lajiesittelyssämme katinkultamonni. Imumonneihin kuuluva katinkultamonni on luonteeltaan sävyisä ja levänsyöjänä se on erinomainen, joten se antaa kivan lisän monenlaisiin seura-akvaarioihin. Lajilla on tieteellisen nimen lisäksi LDA-numero. Tämä on saksalaisen Das Aquarium aikakausilehden luoma puolitieteellinen järjestelmä joidenkin kalalajien tunnistusta varten. Periaatteessa siis hyvin samanlainen järjestelmä kuin Lorikariidae heimon L-numerointi. Katinkultamonnin LDA-numero on 025. Alkujaan katinkultamonni on kotoisin Itä-Brasilian jokialueelta. Se esiintyy ainakin Salgado, Paraiba, Canhoto, Piranhas ja Mundan joissa. Aikoinaan katinkultamonnia tuotiin myyntiin luonnosta ja laji olikin akvaarioissa hyvin suosittu. Katinkultamonnien saatavuus akvaariomarkkinoilla kuitenkin romahti siinä vaiheessa, kun lajin tuonti Brasiliasta kiellettiin. Nyttemmin myytävät yksilöt ovat onneksi kasvatettuja, eivätkä täten verota luonnon kantoja. Luonteeltaan katinkultamonni on rauhallinen. Se viettää aikaansa suureksi osaksi kiinnittyneenä suuosallaan altaan kiviin ja muihin somisteisiin, aivan kuten se luonnossakin virtaavien vesien keskellä tekisi. Laji kaipaa akvaariossakin virtaavaa happipitoista vettä, joten suodatuksen tulee olla kunnossa. Katinkultamonni viihtyy altaassa, jossa on runsaasti kasveja, juurakoita ja muita piilopaikkoja. Pehmeä pohjamateriaali, kuten hienojakoinen hiekka, antaa kalalle mahdollisuuden kaivautua hiekkaan, jos se tuntee olonsa uhatuksi. Katinkultamonni on aktiivisimmillaan öisin ja hämärällä, joten sen ruokintakin on hyvä ajoittaa valojen sammumisen aikoihin. Ruokavalioltaan laji on sekasyöjä. Ruoan pääpaino on kuitenkin kasvisruuassa, kuten imumonneille kehitetyissä spirulinaa sisältävissä pelleteissä ja tableteissa. Lajille voi tarjota myös tuoreita kasviksia, kuten kesäkurpitsaa tai pinaattia. Se saattaa myös napostella lihapitoisia ruokia, kuten surviaista, mutta kasvipohjaisen ravinnon tulee olla ruokinnan perusta. Katinkultamonni kasvaa 7-8 sentin pituiseksi. Se sopii seura-akvaarioon monien muiden samankokoisten kalalajien kanssa, mutta kaipaa turvakseen parven, jossa lajikumppaneita on ainakin 6. Akvaario pienelle parvelle vähintään 80 litraa. Altaan lämpötila 23-28 astetta, pH 6-7,5, veden kovuus alle 15. Sukupuolet lajista erottaa muun muassa siitä, että koiralla on pidempi vatsaevä ja ne ovat naaraita hoikempia. Mikäli lajin kasvattaminen kiinnostaa, on kutualtaaksi hyvä varata noin 70-litrainen akvaario, jossa on samankaltaiset olosuhteet kuin pääaltaassakin. Lisääntymisinnon voi laukaista naaraiden ja koiraiden erottaminen eri altaisiin, jonka jälkeen tehdään runsas vedenvaihto, joka laskee altaan lämpötilaa. Tämä toimenpide jäljittelee luonnon sadekautta. Kun kalat taas pari viikon kuluttua yhdistetään, pitäisi naaraiden olla selvästi pyöristyneitä, joka kertoisi niiden olevan valmiita kutemaan. Jos kaikki sujuu hienosti, munista kuoriutuu 3 päivän kuluttua pikkuruisia katinkultamonneja. Kerromme mielellämme lisää katinkultamonnien ja kaikkien muidenkin akvaarion asukkien hoidosta. Tervetuloa akvaariolinnaan!